tässä moi. Mitä audioarkkitehti? Moi. Pikkujoulut mulla on tänään. Kuvasta eteenpäin. Mitä parasta niskaa? Punaista vai valkoista? Viskiä. Ja jos tässä käyttää tätä aromitesää. Kyllä, aromitesä on juuri tätä varten suunniteltu tuote. Hyvä. Ja mitä sä olet ajatellut tällä kertaa meille valmistaa? Tällä kertaa mä oon ajatellut valmistaa tämmöistä hyvin perinteistä suomalaista ruokaa, eli hernekeittoa. Eli mulla täällä on 250 grammaa kuivattu herneitä, liionnut yön yli tässä vedessä. Ja ne laitetaan. Oho. No, se oli vähän kuuma. Kuuma, niin.